Hermetistä hyvää iltaa kaikille. Joo. Nyt on fanipostin vuoro. Moikka Jari. Olen suurin ihailijasi ja videosi ovat super hyviä piste. Halusin yllättää sinut laahyöllä, joten ole hyvä. Tässä on suosikkivideoni www.youtube.com/watch. Kysymysmerkki viiva on DQV4V92VGXCQ. Joo, kiitoksia vaan. Kaikille. Tää oli suurelle ihailijalle, niin. Joo, tänään on ollut. Kävin vähän tankkamassa Mondiota. Pääsen perinteinen duuniin sillä. Huomenna on. Addikauks, kun ei väsyttäis jo. Ottaa nukkumman kohta. Joo. Eipä mulla muuta. Minä toivotan kaikille oikein mukavaa yötä. Ja palataan huomenna asiaan. Moikka!